Mikke Kettukangas, iso viikonloppu edessä, IPK perjantaina ja lauantaina kiekkopojat, minkälaisia ajatuksia lähdetään ratkomaan siitä pudotuspelipaikkaa? No ei, laitetaan kaikki likoon ja lähdetään voittamaan molempia pelejä, ei tarvitse miettiä sitten, miten muut pelaa. Just näin. Seitsemästä edestä pelistä pisteitä, missä menee kiekkovantaa tällä hetkellä pelin kanssa? No on se ollut parempaa, mutta edelleen se taso heittelee aika paljon siellä, että nyt vaan pitää saada se, just, että laitetaan kaikki likoon eikä jännitetä turhaa, että pelataan samaa peliä kaikki. No tosiaan IPK huomenna vastassa ensimmäinen näistä vieraspeleistä, niin minkälaista kiekkopeliä siitä voi odottaa? No jos ei ihan väärin muista, niin aika kovaa tuli se päälle, että kova kamppailupeli tulee, että pitää olla heti alusta asti valmiina ja laittaa itsekin kamppailla kovaa ja taklata paljon. No tiistaina tolppalaukaus 7 sekuntia ennen loppua. Nähdäänkö viikonloppuna maaleja Kettukankalta? No jos paikkaan pääsee, niin joo. No kuka ratkoo huomenna peli? Ihan sama, kunhan joku ratkoi. Kiitos. Kiitos.